tuo. Kajaanin Hoki ja Vaasan Sportin ottelu Kajaanissa päättyi Hokin voittoon lukemin 4-0. Vaasan Sportin päävalmentaja Pasi Vesänen, kommentti ottelusta. No joo. Täytyy antaa tunnustus Hoki uhrautuvalle puolustuspelaamiselle. Olivat vissiin päättäneet, että viis on eessä ja sitten vielä Seppänen ilmiömäisesti siellä takana. Että kyllä meillä omat momentumit oli tässä pelissä. Ekassa erässä 4-5 laadukasta maalipaikkaa, josta olisi pitänyt tehdä maali ja sitä kautta saada meille. Ja sitten kun kaverille tuli ensimmäinen ylivoima, niin 15 sekkaa ja siellä helähti, niin kyllä se sitten vei vähän ilmoja pois. Mutta kaveri puolusti ja me ei päästy sinne ytimeen sillä lailla. Ja sitten kun on tuommoinen lukko, sarjan parhaita maalivahtia joka vuosi, niin sitten vähän vaikeaa. Nollalla maalilla on harvempi voittaa pelejä, että tasuri on mahdollisuus olla rankuilla sieltä. Mutta ei mitään, homma jatkuu lauantaina ja kiitos. No kyllä joukkueen taisteluilme oli kyllä kiitettävä tänään ja uhrauduttiin ja ne virheet, mitä peli aina tuo tullessaan, niin pystyttiin aika monta paikkaa heittäytymällä ja sitten kopillinen iloisia miehiä on meidän maalivahdin puolesta kyllä, että haluttiin auttaa myös maalivahtia saamaan onnistumista ja saada hymy takaisin suupielille myös sille sektorille ja tietysti koko joukkueelle ja onnistuttiin myös siinä hienosti ja ennen kaikkea niin kuin oltiin kärsivällisiä. Tosi kärsivällisiä, kurialaisia ja semmoiset isot virheet, mitä meillä on tullut tässä monessa pelissä, niin mun mielestä pystyttiin eliminoimaan ja samaten alivoimaa, että se oli vähän, ekat kaksi alivoimaa oli vähän tärisevää, että siellä näkyi niitä ongelmia, mitä meillä on ollut itseluottamuksen kanssa siinä, mutta että sen jälkeen sitten toisesta erästä lähtien, niin oli kyllä, myös alivoimapeli sai niin kuin rutkasti tänään itseluottamusta ja pelaajien puolesta on iloinen, koska he on kaksi päivää maanantai-tiistain ja ahertanut kyllä hyvällä asenteella ja ottanut viestin vastaan viime viikonlopun Helsingin reissusta ja sillä tavalla niin saivat kyllä ansaitun palkinnon. Hokin maalivahti Teemu Seppänen, pelasit kauden ensimmäisen. No joo, että siihen tarvii aina koko porukan peli, että ei tässä ihan älyttösti vielä mahdollisuuksia ollut välttämättä pelatakaan, että ei ole ihan niin ehjiä pelejä saatu. Nyt oli tärkeää, että saatiin tuon viikonlopun huonon reissun jälkeen, niin tämmöinen just mitä oli puhettakin, niin puhuttu kaksi päivää näistä asioista ja tänään se näkyy kentällä, että uhrauduttiin ja pelattiin oman pään kautta ja kyllä meillä aina sitä maalintekovoimaa löytyy sitten, että ja itsekin tyytyväinen toki, että niin rikkonainen syksy tässä, niin tärkeä tästä saa hyvää fiilistä ja muuta, että pitää vaan käyttää hyvin nyt ja jatkaa hommia. Marius, toimittajat, olkaa hyvä. Kiitos valmentajille, kiitos.